Joo, yötä vaan tässä ja tässä sitä. Täällä vielä ollaan ja joo. Tässä ja tämmöstä niin tässä yötä vaan. Tässä yötä vaan. Täällä tuulee. Täällä jonkun verran tuulee. Tuulee tässä jonkun verran ja tässä sitä ollaan tässä vielä ja kohta nukkumaan tai tietokoneelle hetkeksi ja sitten kohta nukkumaan tässä ja tällaista ja kyllä se tästä pikkuhiljaa eteenpäin mennään ja tällaista ja joo. Tulin tähän paskahuusiin. No. Tähän ja tällaista ja wow, kyllä se tästä pikkuhiljaa eteenpäin mennään. Tätä yötä ja iltaa tässä ja ei tässä sen ihmeempää, eli se olisi hyvää torstaita. Onko se, mitä se kello on jo? Kyllä se vielä torstaita on tässä vielä ja sitten kuunnelkaa. Oi, mikä sulosointu. Maisetaanpas tällaista tuotetta. Täällä vaan meikäboinen paskahuusissa vetelee koffia naamariin. Tässä jo. Tällaista ja tämmösen taskulampun kanssa täällä on. On aika kirkas taskulamppu. Tässä ja toivotan tästä hyvät yöt kaikille ja sitten mulla on tämmönen lippiskin matkassa ja nyt mä oon lippalakki-jätkä. Ja samalla kauhea karvanaama täältä morjestaa kaikille vaan. No sanotaan, että naiset vaviskaa. Olen kunnon karvanaama, mutta ei siitä sitten enempää. Ei mulla muuta ollut kuin toivottaa hyvät yöt kaikille. Ja tästä se lähtee, tää pääsiäinen sitten menee täällä. Ja täällä vaan pääsiäisen kunniaksi meikämaille vetelee täällä koffia. Koff. Pitkästä aikaa olutta naamariin ja tästä. Ja ei mulla sen ihmeempää. Olutta naamariin ja hetkeksi tietokoneelle ja sitten nukkumaan ja tällaista. Ja ei muuta kuin hyvää yötä. Toivotan kaikille näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä tähän. Yeah.